Moris, moris. Mä oon tossa rakentamassa talvimajoitetta. Katsotaan, mitä siitä saadaan aikaiseksi. Katto vielä, mutta antaa seinien ensin vähän kovettua. Istuun siellä oikein kunnolla mahdu, mutta ei se ole tarkoitus. Kyllä siinä yö vanhaksi pääsee. Kattoon tein tollasen alusrakenteen. Siihen vaan pressu päällä ja hiukan lunta. Syy on siinä, että ei ole tarpeeksi korkeata lumikasaa. Ja toiseksi, jos mä aion siellä nukkua, niin toi ehkä, tai tuohon luottaa vähän enempi. No niin, siihen vielä lapioidaan vähän luntua katolle ja nyt se olisi valmis. Tuohon oviaukkoon pitää vielä laittaa joku. Kun siellä nukkuu aina. Se on kumimattu tuo pohjalla ja siihen vie pehmustetta päälle. Tuolla on ilmastointikanava.